Hyvää päivää Interest TV:n katsojat. Puhutaan tällä videolla analytikko Juha Kinnusen kanssa Aspo-kompista sijoituskohteena. Yhtiöstä julkaistu laaja raportti on vapaasti luettavissa interest.fi:ssä ja linkki siihen löytyy myös tämän videon alta. Juha, koska kyseessä on laajan raportin läpikäyntivideolla, niin aloitetaan peruskysymyksellä. Eli mitä Aspo-komp tekee? Aspo-komp tekee piirilevyjä. Eli käytännössä yhtiöllä on yksi oma tuotantolaitos Oulussa. Ja se on hyvin kilpailukykyinen silloin, kun se tuote on aika sensitiivinen ja suhteellisen korkean teknologiaa vaativa. Eli tällainen haastava piirilevy, joka tarvitaan mielellään nopeasti. Ja nämä pikatoimitukset on Aspo-kompille se kaikista kannattavin ja paras liiketoiminnan muoto. Eli esimerkiksi jos tietoliikennesektorilla joku suuri suomalainen verkkovalmistaja tai tekisi 5G-tuotekehitystä, jossa sitten tarvitaan vaikkapa prototyyppeihin piirilevyjä, niin nämä on yleensä sellaisia, jotka tarvitaan nopeasti, muuten se tuotekehitysprosessi seisoo. Ja silloin Aspo-komp pystyy nopealla läpimenon ajalla ja joustavalla tuotannollaan niin olemaan hyvin kilpailukykyinen. Piirilevymarkkina muuten, niin sehän on käytännössä valtava ja sitä dominoi aasialaiset massavalmistajat. Eli siellä niin kun tehdään isot volyymit vaikka nyt sitten Applen tuotteisiin. Mutta tosiaan siellä on oman itse, jossa ja tässä Euroopan markkinassa niin tämä Aspo-komp on ihan hyvässä kokoluokassa ja kilpailukykyinen. Jos avaat vielä pikkasen tarkemmin sitä, että miten Aspo-kompin liikevaihto jakautuu tämän Oulun tehtaan ja toisaalta se siellä Aasiassa suuren volyymin tuotannon välillä? Eli 80% viime vuonna suunnilleen tuli tästä Oulun tehtaasta niin sanotusti omasta valmistuksesta. Ja sitten tosiaan tämä 20% on volyymivalmistusta tai volyymien välittämistä aasialaisille kumppaneille. Eli tämä on tosiaan se toinen liiketoimintahaara, vähän erilainen, mutta se perustuu siihen, että Aspo-komphan on brändännyt itsensä palveluyhtiöksi ja se on hyvinkin loogista, koska asiakkaat tarvitsevat tosiaan siinä alkuvaiheessa tuotekehitystä tai tuotteen elinkaarta, niin tuotekehitykseen panostuksia, sen jälkeen tuote on valmis, sitä lähdetään hiljalleen rämpäämään ylös, niin molemmissa tässä pikatoimitukset, tuossa Oulun oma valmistus, sitten se volyymivaihe, tarvitaankin aasialainen kumppani siihen, että saadaan yksikkökustannukset alas ja sen jälkeen ehkä sillä se häntä, niin voi olla taas Oulun tehtaalle ihan relevantti. Eli tällaisia asiakkuuksia, jos olisi enemmän, niin nämä olisi varmasti mitä Aspo-komp haluaisi, mutta yleensä sieltä ostetaan niin kuin joku tietty palanen. Jos katsotaan vähänkin pidempää aikaväliä historiaan, unohtaen tämä koronavuosi, joka on käynnissä ja sekoittanut myös tämän piirilevymarkkinan täydellisesti, niin Aspo-kompilla on mennyt tosi hyvin viime vuosina. Yhtiö on kasvanut kannattavasti, niin mitkä tekijät sieltä löytyvät taustalta? Sä tuossa sanoit aikaisemmin, että yhtiö on löytänyt se oman nitsen sieltä markkinasta. No joo, se oman itse on toki ollut aiemminkin, mutta ehkä se toiminta ei ole ollut niin hyvin organisoitua tai johdettua. Eli kyllä mä näkisin, että se Aspo-kompin käänne on lähtenyt siitä, kun Mikko Montonen tullut sinne toimitusjohtajaksi 2014 ja sen jälkeen on lähdetty tekemään niin kuin niitä, missä ollaan oikeasti hyviä, tuotu tätä palveluajattelua siihen ja sitä koko elinkaarimallia. Lisäksi koko ajan toiminta tehostunut ja saatu kriittisesti sitä asiakaskuntaa laajennettua, että tämä on ollut semmoinen tärkeä strateginen askel, että jos katsotaan historiaa, niin kyllähän siellä yksi asiakas on ollut ylitse muiden ja kyllä se meidän arvion mukaan Nokia on ollut. Eli se rakennemuutos, jos ajatellaan ihan niin kuin 2000-luvun alusta, niin on ollut todella brutaali. Ja kun Nokian volyymit laski, niin piti lähteä tekemään jotain muuta. Ja nyt sitten viimeiset vuodet niin ollaan onnistuneesti löydetty niitä omia vahvuusalueita muilta aloilta ja saatu esimerkiksi autoteollisuus merkittävään asemaan Euroopassa ja sitten tuoreimpien kyvykkyysinvestointien jälkeen niin puolijohdeteollisuus on merkittävässä roolissa. Tänä vuonnahan kuviot on käytännössä mennyt kaikilla toimialoilla uusiksi tämän koronapandemian vuoksi. Miten se on vaikuttanut tähän piirilevymarkkinaan ennen kaikkea Aspo-kompille keskeisiin toimintoihin? No, kyllähän tämä pisti aika lailla tämän markkinan sekaisin ja Aspo-kompilla se näki jo alkuvuonna, koska tietenkin se Kiinan massamarkkina meni ensimmäisten joukossa sekaisin ja sitten siellä oli erilaisia toimitusongelmia raaka-aineiden kanssa ja muuta vastaavaa ja sen jälkeen tuli kysyntäongelmia sitten Q2:lle. Eli hyvin sekava oli toi alkuvuosi ja kyllähän se niin kuin oli myös erittäin huono Aspo-kompille tuloksellisesti. Vieläkään kysyntä ei ole niin kuin silleen
varmasti piristynyt. Että kyllä se on vakautunut tietenkin ja eihän tämä nyt tällä hetkellä enää niin huonolta näytä, mutta se ei ole palautunut, koska se loppuasiakkaat, erityisesti teollisuuselektroniikkasektorilla, niin se näkyy edelleen, että loppuasiakkaiden kysyntä ei ole elpynyt ja sitten tietenkin ne piirilevyjäkin tarvitaan vähemmän, jos siellä ei varsinaisesti sitä kysyntää ole. Autoteollisuus on ollut heikko koko ajan sen käytännössä. Euroopassahan oli Saksassa autotehtaat kiinnikin siinä pahimmassa ajassa ja ei ole ne toimitusvolyymit elpyneet. Tietoliikenteessä on ollut itse asiassa vähän haastava tilanne muuten, että todennäköisesti juuri tämä 5G:n tuotekehityssykli on nyt ollut vähän niin kuin välivaiheessa. Mm. Se on laskenut voimakkaasti tänä vuonna ja tässä on todella monta osumaa tullut osittain koronan takia, mutta niin kuin myös osittain sen takia, että miten nyt Aspocomp on positioitunut tällä markkinalla. Että positiivista on se, että puolijohdeteollisuuden kysyntä vaikuttaa erittäin vahvalta ja se on kasvanut tässä. Että tämähän on yksi sellainen, mitä Aspocomp on panostanut ja hankkinut uusia kyvykkyyksiä sinne Oulun tehtaalle. Että on pystynyt paremmin tätä sektoria nimenomaan palvelemaan. Niin jos katsoo vielä ehkä niin kuin historiallista kehitystä Aspocompissa, niin se tuloshan on heilahdellut ennen vanhaan tosi voimakkaasti, mikä on ehkä alallekin tyypillistä. Mitenkä tässä kuitenkin, kun rakenteellisesti katsotaan sitä pitkää aikaväliä, niin ilmeisesti Aspocomp on kuitenkin siinä asemassa, että tuloskasvun ajurit ovat hyvät. Joo, siis Aspocompillahan on kroonisesti heikko näkyvyys siihen kysyntään, eli kun tämä pikatoimitukset on niin merkittävässä roolissa niin kuin liikevaihdollisesti ja erityisesti tuloksen kannalta, niin pikatoimituksien rooliin tietenkin jo nimikin sanoo sen, että siellä ei ole tilauskantaa, eli se käytännössä on muutamia viikkoja, mitä sä näet sitä puolta eteenpäin, ja tilauskantaa on sitten näissä niin kuin volyymipuolella, pienissä volyymeissa, mitä Aspocomp omalla tehtaallaan tekee, mutta sieltä se katetaso on huomattavan paljon matalampi. Eli meidän on oikeasti äärimmäisen vaikea aina ennustaa sitä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja nyt tämä pikatoimituksen kysyntä on ollut myös alhaalla. Jos se loppuvuonna näkyy, niin mä luulen, että koronapandemiankin ongelmat niin ovat historiaa siinä vaiheessa, mutta jos pitkän aikavälin ajureita katsoo, niin koko ajan se strategia on mennyt eteenpäin ja nyt on 10 miljoonaa investointiohjelma saatu se kyvykkyysvaihe loppuun ja tota kapasiteettivaihetta aletaan tekemään. Eikä yhtiö varmasti sitä tekisi, jos ei olisi sitten luottavainen tämän kasvunäkymän kanssa. Eli edelleen sitä käytännössä asiakaskuntaa laajennetaan. Siellä on aika paljon semmoisia pieniä asiakkuuksia tällä hetkellä, jossa on kuitenkin potentiaalia kasvaa huomattavasti suuremmaksi. Että uusia asiakkaita on tullut koko ajan viime vuosina ja ihan merkittäviä määriä. Jos sitten mennään noihin lähivuosiin ja meidän ennusteisiin, niin kuin sä sanoit, niin tässä se näkymä ei ole todellakaan mitenkään pitkä, että voidaan puhua ainoastaan viikoista. Niin millä tavalla oikeastaan sijoittajan pitäisi katsoa sitten tätä yhtiötä ja olla niin kuin ikään kuin, tässä ei varmaan oikein, tai tässä ehkä pitää olla se kärsivällisyys. Toisaalta myös hyvät matsaaput, jos yhtiön kyytiin haluaa hypätä. No joo, toi ennustaminen on äärimmäisen hankalaa Aspocompin kohdalla. Tai siinä mielessä se on helppo, että jos sä saat sen liikevaihdon ja sen myyntimiksin, eli tämän pikatoimituksien osuuden suunnilleen oikein, niin sitten se kulurakenne kyllä menee kauniisti alas. Mm. Mutta kun sitä kysyntäkuvasta, niin siinä on aina ristiriitaisia elementtejä. Eri sektorit meni eri suuntiin. Ja sitten juuri nämä pikatoimitukset on sellainen, mikä nyt ihan rehellisesti meillä ei ole mitään näkyvyyttä siihen, että milloin nyt sanotaan vaikka se Nokia tekee 5G-toimituksia tai 5G-tuotekehitys on siinä vaiheessa, että se tarvitaan näitä piirilevyjä, niin sitä on käytännössä mahdoton sanoa. Mutta pitkällä aikavälillähän voidaan sanoa, että nämä ajurit ovat siellä edelleen ja oikeasti meidän ensi vuoden ennuste pohjautuu aika pitkälti siihen, että me oletamme, että markkina normalisoituu, oletamme, että tämä kysyntä normalisoituu ja se tarkoittaa, että se olisi huomattavasti parempi, mitä nyt tämä vuosi on ollut. Mutta eihän siihen niin kuin varsinaisesti näkyvyyttä ole, että ei ole mitään sellaista konkreettista, että mä voisin sanoa, että tämä asia ajaa sitä nyt sitten ensi vuonna. Että se nähdään sitten. Ja oikeasti kvartaaliennusteitakin niin aina vähän jännittää katsoa, että mitä sieltä tulee. Ja tämä niin kuin pitää sijoittajia hyväksyä, että pitkällä aikavälillähän yhtiö on kehittynyt oikeaan suuntaan. Uskon, että se tulee jatkumaan, mutta tässä välillä voi olla isojakin kuoppia niin sanotusti. Niin sijoittajahan ei yleensäkään kannata katsoa mitään kvartaalitaloutta tai muutenkin yhden vuoden merkitysosakkeen arvon kannalta. Ei ole mitenkään
hirveän suuri monessa tapauksessa. Niin miten sä tässä näet sitten pitkällä aikavälillä, jos katsotaan Aspo-komppia sijoituskohteena, niin onko tässä hyvä istua sitten vaan läpi nousujen ja laskujen? No, sanotaan, että jos toi osakekurssin heiluminen olisi pikkusen vähäisempää, niin se voisi olla mukavampi istua. Se olisi helpompaa. Kun tämä kuitenkin tuntuu olevan aika villisti, sanotaanko, edellisien näyttöjen perusteella hinnoitellaan myös, ekstrapoloidaan niitä liikaa tulevaisuuteen, ja sitten kun tulee huonompi, niin kurssi laskee aika nopeasti. Että siinä osakemarkkinoillakin toivoisi vähän enemmän vakautta, koska tämä liiketoiminnan luonne on tällainen. Mutta mä oon itse ajatellut sitä enemmän silleen, että missä se neutraalitaso on, missä se suunnilleen se käypäarvo on, ja sitten yrittää peilata sitä, että missä vaiheessa se riskiprofiili on sellainen, että sitä kannattaa kantaa sitä riskiä. Koska kukaan ei tiedä nyt, että no loppuvuodelle tällä hetkellä näkymä ei ole erityisen hyvä, mutta se voi yllättää positiivisesti. Toisaalta ensi vuodelle näkymä on minun ennusteiden mukaan hyvä, mutta se voi hyvinkin niin kuin jäädä merkittävästi. Eli mä itse ajattelisin enemmän sitä, että jos otetaan semmoinen liukuva keskiarvo sekä yhtiön suunnasta että sitä osakekurssista, niin yrittää siinä putkessa pysyä, ja se putki on sanotaan loivasti nouseva. Jos vielä katsoo tätä nykyistä kurssitilannetta, niin mitä tämä käytännössä vaatisi, että näillä kurssitasoilla yhtiön uskaltaisi sijoittaa? Onko se nimenomaan se, että se näkymä tulee paljon paremmaksi ja selkeämmäksi kuin tällä hetkellä, mitä meillä on, sillä mehän ei nyt nähdä oikeastaan mitään? Niin se näkyvyyden parantaminen tietenkin, olettaen, että se olisi oikeaan suuntaan, voi tietenkin näkyvyys parantua siihenkin, että se olisi erittäin heikko, mutta lähtökohtaisesti näkyvyyden parantuminen tai sitten se, että osakekurssi laskisi ja me nähtäisiin, että okei, tämä nousuvara, mitä nyt on sitten siinä hyvässä skenaariossa, on enemmän. Että tämä nyt kuulostaa hyvin epätieteelliseltä, mutta jossain määrin niin kuin odotusarvoa tässä täytyy, varsinkin nyt, kun ollaan tässä koronasumussa vielä sen keskellä, niin pitää niin kuin ajatella sitä, että riskituottosuhde, mikä on oikeasti hyvässä skenaariossa tuotto-odotus, mikä on negatiivisessa skenaariossa tuotto-odotus, mitkä on näiden todennäköisyydet, ja sen jälkeen yrittää niin kuin hahmottaa sitä kokonaistuotto-odotusta ja siihen liittyviä riskejä. Ja tämä on niin kuin poikkeuksellisen hankalaa tässä tilanteessa tälle yhtiölle, mutta edelleen niin pitkän tähtäimen tarina vaikuttaa suhteellisen selkeältä kaikista tästä lyhyen aikavälin epävarmuudesta huolimatta.